No niin, terve taas kaikille sinne ruutujen toiselle puolelle. Nimi on Nitro ja mä toivotan teidät kaikki oikein lämpimästi tervetulleeksi seuraamaan uutta jaksoa Minecraftia. Mitä me teimme viimeksi? No, Tämän teimme viimeksi. Viimeksi saatiin valmiiksi tää upea Villager Trade Center, jossa sitten on näitä meidän ukot on kovasti täällä duunissa. Ja oikeastaan mä off-camera sitten vielä myöhemmin siinä omaksi ilokseni. Täällä meidän uusi Fisherman ukkeli, joka on jo masterille kehitetty. Ja siltä me saadaan emeraldeja aika pirun helposti, kun yksi vene equals yksi emerald. Mulla on vielä muutama vene täällä barrelissa, kun mä niitä sulloin tonne tynnyriin näitä veneitä ihan kunnolla ja treidailin sitten tän meidän kalastajaukkelin kanssa, kun ne menee 12 treidin päästä aina umpeensa joksikun aikaa se treidi, niin pistin tonne barrelin niitä aina sitten talteen. Mutta tää yläkerta, tän mä tein viimeksi valmiiksi. Tää on tämmönen ihan hieno nykyään, ihan hieno nykyään. Mutta täällä on tää pistonisysteemi ihan kondiksessa nytte, että tänne pystyy tuua ukkoja sitten töihin, kun niitä tarvitaan. Mutta mä en tätä ajatellut silloin ihan loppuun asti, että nää tohon ei pysty oikein kahtaa vipua tulla, joten ne vivut on tolleen tuolla ylhäällä vähän tolleen ehkä bugisesti, mutta hei, niin se nyt toimii. No can do. Mutta tää nyt on valmis, tää hommeli. Sitten mä huomasin semmosen jutun, että koska tää peli sinänsä luulee nyt, että koska täällä on kyläläisiä ja täällä on näille kyläläisille näitä sänkyjä, niin tää peli luulee, että tää on kylä. Tää on village tää mesta. Ja mitä eläimiä spavnaa villageen? No kissoja. Täällä sitten pihalla juoksenteli muutama kissa ja itse asiassa mä pistän tästä nyt vähän materiaalia siitä pyörihenkä napattiin ne kissat. Yhdellä kalalla. Miksi sä saat sen toi? Ai se. Tuolla. Niin minä sain. Ei. Vittu no näin. Ai se haluu tuolla. Se haluu tropical fishia. Kalaa. No niin. Mennään kotiin äkki. Ennen kuin mörröt syö. Itse tuon. Molemmat. Sirkkeli. Juoksi sirkkeliin saman tien. Mikä olla sirkkeliin päällä. Eli siinä on meitsin kaksi ihanaa kissaa, Maso ja Kismi. Koska niin. Ne tykkää jostain syystä istua tuossa sirkkeli päällä. En tiedä kuinka mukavaa se sitten loppujen lopuksi on, mutta he näyttävät nauttivan siitä kovasti. Ei siinä. Myös vähän järjestelin näitä arkkuja täällä, että nää on, ihan täyttä sekamelskaa. Tässä on tää työkaluarkku ja sitten on tämä mineraaliarkku on tämmönen kivan näköinen ja sitten tää farmitavara-arkku on nyt tämmönen ihan vähän järkevämmän näköinen ja kaikki tolle ihan nyt on vähän paremmassa järjestyksessä. Mutta mitä me teemme tässä jaksossa, niin mä ajattelin, että nyt ollaan tässä kun muutama jakso ollaan rakenneltu ja tehty kaikkea tämmöstä aika stationary hommaa niin sanotusti, niin Mitä periaatteessa pelillisesti seuraavaksi olisi tehtävissä? Niin, let's check here. 16 itse asiassa. Niin, ne ei meekään muuta kuin tolleen, okei. Eli 16 plus 8 enderpearlia. That's a lot. On löytynyt vähän endermenejä. Ja täällä on 64 blaze rodia. Vaikka 32. Niin, mitä me näistä saadaan? Me saadaan niitä ender... Onko ne Ender-silmiä vai äärisilmä, mikä hitto se suomeksi nykyään onkaan. Niin voitais lähteä metsästään pikkuhiljaa sitä
sanokaa nyt, strongholdia ja sitä kautta sitä endportaalia. En tiedä kuinka valmiita me ollaan vielä niinkö, ollaan me oikeastaan aika valmiita varmaan fighttaamaan sitä Ender Dragonia, kunhan on niinkö oikea taktiikka vaan, mutta sitä voitais alkaa pikkuhiljaa metästämään, koska se voi oikeasti olla aika niinkö hiton kaukana. Kuinka me tarvitaan niinkö? Jos nyt tästä 16, no tehän tehdään nyt tuo 16 aluksi, tehdään tota, eli joo, tehdään noista nyt aluksi näitä Ender silmiä ja jes, pidetään noita nyt vähän mukana, koska niinkö se matka tosiaan saattaa olla aika pitkä sinne Strongholdille, niin pidetään niinku näitä varmuuden vuoksi siellä, että voidaan tehdä lisää jos tarvii. Joo, käydään eka vähän nukkumassa ja sit voidaan lähteä reissuun, paitsi että ei ole vielä yö muka. No on se kyllä aika selvästi yö, come on, let me sleep, yes. Sinänsä tosiaan jännittävääkö, mä en oo varmaan ikinä itse omassa missään Minecraft niinkö pelailussa tappanut Ender Dragonia survivalilla tavallisesti. Muistan silloin joskus kauan sitten, kun tota kaverin kanssa tapettiin se Creativella silloin, kun se tuli joskus 2012, 11, 10. En muista mikä vuosi se oli, mutta silloin kumminkin Creativella tapettiin se Ender Dragonin ekan kerran. Mutta tota, ei siinä, lähdetään reissuun. Tota, mulla on soihtuja, mulla on ruokaa, mulla on kaikkea. Tota, ja mihin suuntaan me, katsotaanpa nää koordinaatit. Tota, mä otan nää tästä, mä en ikään muista näitä. 4, 5, 4, 7, 8 vaikka ja 2, 1, 8, 1. Noin. Jos päässä, jos hukun, jos en hukuunko, jos menen jos en löydä takaisin. Ja wop! Tonne päin. Okei. Okay. Then we go there. Tota, se lensi aika lyhyen matkaa. Mäpä heitän tästä uuden, niin lentääks oikeesti vaan noin lyhyen matkaa? Joo, okei, okay, okei. Okay. Mä ajattelin, että onko se oikeesti niinku noin lähellä. Oi, mahtavaa, kun tuuri käy näiden kanssa. Wop, se meni syvälle. Takaisin. Jops. Mä ajattelin, että ei mulla oikeesti käy niin hyvä tuuri, että se on tässä ihan niinku mun jalkojen alla, mutta tonne päin lähdetään. Elikkä mennään ihan reilusti vaan eteenpäin, koska se voi olla oikeesti ihan julmetun kaukana. Tai no, mä en oikeastaan tiedä, että millä tai kuinka paljon niitä nykyään niinkö spavnaa tota Minecraft-maailmaan niitä tota niitä strongholdeja. Ei mitään tietoa. Koska alun perin muistaakseni niitä ainakin oli niinkö todella vähän. Tai silleen, että niitä niinku sai oikeasti niinku tuhansia blokkeja sai niinku taivaltaa ennen kuin pääsi niinku lähellekään. Tota, mennään sinne missä, sinne mantereelle, missä se kylä on alun perin. Ja sieltä heitetään uusi. Jos se on vielä menee sinne eteenpäin, niin on right, mutta kivoja noin korallit kyllä. Koska mulla, mä nyt kehtaan väittää, että kyllä niinkö mennään aika reilusti vielä. Onks tuo se manner vielä? Ei, tää on joku välietappi. Sit on taas, hei pikkuhetki, kun mä hain ne kyläläiset, mä nyt en muista ihan niinku varmasti, että missä se on se manner. Se on varmaan tämän ohi vielä ja sitten se tulee se suuri manner. Jeps, täälläpä tämä on. Hypätäänpä tähän tota pienelle tämmöselle hiekkapläntille ja katsotaan, että mihin päin se meidät vie. Jos se lähtee takaisin päin, niin nice, mutta musta tuntuu, että se lähtee vielä tonne päin. Jeps, aika reilusti saadaan vielä jatkaa matkaa. Ei, rikki meni. Sad. No, mennään ihan reilusti tuolta mantereelta eteenpäin. Onneksi meillä näitä enderpearlia nyt on ihan kivasti. Oliko se 12, kun näitä vaati niinku maksimissaan 12 siihen portaaliin, riippuen toki, että kuinka paljon niinku siihen tosiaan. Jaha, täällä on niinku menot. Jaa, okei. Okay. Tää on siis jännä. Tää on ihan hauska, että törmäsin näihin, koska periaatteessa mä voisin näiltä saada sen tota, täältä mä saan sen mikä se on, Bad Omen, se debuffi, joka meinas sitten sitä, joo just toi, Voluntary Exile, et tota mä voisin pistää raidit pystyyn tota, johonkai meppä roskikseen. Okei, se kuoli mun tornsi. Noni, metsillä on tota Bad Omen nyt, jos mä toton. Joo. Eli tässä nyt periaatteessa me ollaan siellä aika kylän lähellä, niinkö. En tiedä,
haluanko mä ihan tällä reissulla vielä pistää raideiksi siellä, mutta tota, sinänsä meillä on kyllä ihan hyvin, ollaan hyvin varustauduttu, että niinkö pystytään kyllä tapella, jos se menee siihen, mutta mä koitan pysyä nyt toistaiseksi kaukana sitä kylästä, kun se ei ole tämän hetken objektive, se ei tosiaankaan ole. Mutta jos mä sen kylän rajojen sisäpuolelle saatan astua vahingossa, niin no can do, sitten mähistä. Mutta koitetaan pysyä siitä kaukana, kun mä en ole ihan varma, missä täällä se kylä on. Jossain tuolla kai. En oo ihan 100% varma, kuinka kaukana se tosiaan on. Mutta jostain vielä jonkun matkaa ja sitten, no itse asiassa viskataanpa tästä uusi. Varmaan mennään edelleen samaan suuntaan. Jep. Please, älä mene rikki. Woo. Nice. Tippuuko se maahan asti? Vai, onko se, se on siinä. Jets. Jatketaan matkaa. Ja siellä se kyllä on, joo. Eipäs mennä nyt, ai. Ei mennä nyt sinne. Ei pistetä raidia nyt pystyy, vaikka eipä se raidi varmaan, eipä se hirveän hankala olisi, kun se on tason 1 raidi ja metsillä on niinku tämmöset kamat, niin sen ei mikään hirvittävän hankala pitäisi olla, mutta kumminkin, niin pysytelläänpä nyt toistaiseksi kaukana. Etitään se, ai, sä ei käyttää noi puskat kyllä ihan kunnolla. Näin kauas mä tänne mantereelle en oo varmaan ikään edes tullutkaan, niin nyt sitten ollaan ihan niinkö, täällä kettu tekee tuhoja. Voisin mä kysyttää kettukaveri. Mä varmaan niitä tarvii niitä, niitä. Sanokaa nyt, niitä marjoja, mihin mä äsken juoksin, niin eikö niillä kysytetä kettu? Kai. Mä en oo ihan varma. Siitä steikkiä. Vai mä en tiedä, onko se kesyttäminen mahdollista? Kai se on. Mä en oo perehtynyt siihen asiaan niin hirvittävästi. Oh. Tänään muuten tänä aamuna Kajaaninkin puolella oli ihan alkaa olla jo reilusti valkoista maassa, että lumi alkaa peittää jo tämänkin mestan aika kivasti, että pikkuhiljaa tulee semmonen fiilis, että ei hitto, talvi sieltä taas tulee. Se tuntuu niinkö, tää on todella kummallista sinänsä meitsin puolesta, kun mä siellä Intissä olin niinkö reilu tai joku 3/4 tästä vuodesta, niin tuntuu, että tää vuosi on ollut ihan järkyttävän lyhyt, kun se vaan niinkö 3/4 vuodesta vaan niinkö puff, katos ilmaan. Katsotaanpa heittää tästä tommonen, meneekö se vielä samaan suuntaan? No niin, nyt vaihtui suunta, okei. Aletaan lähentyä. lähemmäksi mennään, vai ellei mä oon sitten. No ei, kyllä mun pitäisi olla edelleen samassa suunnassa. Mennään nyt jonkun matkaa ja heitetään uusi sitten. Niin, katsotaan mihin päin se meidät vie. Mutta, niin, tuntuu, että tää vuosi on ollut tosi lyhyt. Kun se on vaan niinkö, joo, Intin alku oli hemmeti hidas. Tuntuu, että se kesti, se 2 kuukautta kesti ikuisuuden, mutta sit se niinkö puff. Se vaan niinku meni. It was really, really fast. Viskataanpa tästä. Okei, se on tällä välillä. No niin, loistavaa. Tuuppa tänne. Hei. Okei, se on tällä välillä. Se on tällä plainsin. Okei, mahtavaa, että se on niinku että se ei oo missään niinku meren alla, että tarvis niinku vetää merestä alas, vaan se on jossain tässä välillä. Heitetäänpä tästä näin, mihin päin se meidät pistää. Tänne päin vielä, okei. Ei kyllä tarvii hirveen kauan enää mennä. Heitäänpä tuosta sitten tästä tämän niinkö pienen kukkulon päältä tästä. Et mihin päin se tästä neuvoo. Okei, se on tässä välillä. Nyt ei tarvii liikkua enää kovin paljon, että saadaan heittää saman tien uudestaan. Heitetäänpä tästä. Okei, se meni varmaan maan sisälle. Kai. Mä en nähnyt mihin se meni. Eli ei se auta kun vetää alaspäin. Vedetäänpä tästä tämmönen hieno Tehänpä onneksi muuten aika hyvään aikaan, koska nyt tulee just yö. Mä en ajatellut tätä sinänsä ollenkaan tässä. Ai se on tossa. Menikö se niinku, se meni vähän tonne viistoon, eli
eipä vedetä tästä vielä alas, vedetään tästä alas. Tästä vedetään alas. Jos mä tästä sen löytäisin. Jos sen löydän, niin mä lähden vaan alhaalta sitten kaivamaan niinku yhteen suuntaan. Mutta tehdäänpä tähän tämmönen torni, mistä mä tunnistan, että onks mulla se ombolo vesipuketti. Loistavaa, mä ei tarvitse tapattaa itteeni, kun mä hyppään tätä alas. Mutta tästä sitten tunnistaa, että täällä on meidän strongholdi. Siihen tähän tämmönen hieno beacon. Sitten vesi alas, että päästään turvallisesti alas, ettei hirveesti damagea oteta. Jes! Noniin. Joo, mä en, joo, eipä päästä vielä kaivaa. Kusiin tämä vene. Noniin, alaspäin tiemme vie. Lähetään tästäkin tämmöstä spiraalikäytävää näin. Mä teen tänne, mä oon aika varma, että mä teen tänne vielä joskus sitten ehkä semmosen vähän hienomman reitin alas, mutta tai mä teen tänne oikeesti niinkö, en tiedä tekisikö niinkö rautatien, tyyli maanalaisen rautatien meidän niinku kotipaikasta tänne asti, vai niinku minkälaisen reitin mä tänne tekisin, mutta kyllä mä jonkunlaisen hienon tai helpomman kulkuväylän rakennan. Olisi aika eeppinen, mutta rakentaa hemmetin pitkä silta sen niinkö, hemmetin pitkä silta sen vesistön yli. Se olisi niinkö iso projekti, kyllä, mutta niinkö it would be really cool, sit kun se olisi valmis. Mut en tiedä, se voi olla vähän liian iso täski. Katsotaan, törmätäänkö strongholdiin, kuinka syvällä ollaan. 42, vielä varmaan vähän matkaa. Mä en tiedä, kuinka syvällä se yleensä rautaa. En tiedä, kuinka syvällä se yleensä esiintyy. Mä en ole hirveästi perehtynyt siihen, että miten se, että miten se yleensä käyttäytyy. En tiedä. Noniin. Yes, found it. Mahtavaa. Ice pipe. Alaspäin mennään vielä. Milloin breikataan? Noin. Aamalla tultiin johonkin porraskäytävä. No tästä vedetään tällä tavalla. Yes. And we are in. Okei, nää on yleensä ihan, täällä ei ainakaan mitään. Voidaan laittaa tuohon suoraan niinkö, vaikka noin. Ne on yleensä aivan hemmetin sokkeloisia, että niinkö mä oon aika hyvä eksymään. Mulla on hemmetin huono suunta, vähän sanon Gucci Armor Skeleton. Jaha, se ei edes osunut. Missä mun miekka on? Jestas, teitä on taas täällä niinkö. Miksi näitä hirviöitä pitää olla ehdottomasti aina eniten? Mikä spawn rate nuissakin sitten on ihan liikaa? Aika hyvin. Yksi enderpearli vaan meni paskaksi tuossa koko matkalla. Mitäs täällä on? Täällä on kultaa, appleja ja en mä tiedä, eikö ole yhtään mitään. En, anna nolla. Tutkittu. Tähän pitää taas tehdä sellainen niinkö, että täällä on mistä tultiin. Tässä on tämmöset kivat dirttipylvät, sieltä tultiin. Yes. Mä oon niin jumalattoman hyvä eksymään, ette oikeesti tiiäkään. Tai no, jos te ootte kattonut meitsin mitään videoita, niin ihan tääkin on hemmetin hyvä. Niin sitten kyllä tiedätte, että mun suuntavaisto ei oo niinku ihan kaikista parhaimmasta päästä. Tääkin on umpikuja ja tää... Wow. Wow, ei mitään on tuolla. Tää tässä menee ylöspäin. Kuku. Ahaa. Omenoita. Mahtavaa. Tuokin pystytään. Löytetään tätä dirttiä vaan joka paikkaan, mikä ollaan tutkittu, niin tiedetään, että sinne ei tarvi mennä. Niin tuolta me tultiin. Täällä ei ole käyty. Kukkuluuru. Ei mitään. No niin, loistavaa. Kirjastohuone. Tämä on hyvä paikka. Täällä on ilmeisesti ymmärtääkseni arkkujakin jossakin. Right, siinä. Power 4, Pain of Arthropods 4, Fire Protection 3. No ainoa, mikä tosta sinänsä voisi ehkä kiinnostaa, olisi toi Power 4. On toi Fire Protectionkin ihan okei. Mä en tiedä, tarvitsis mä täältä mitään muuta. En. More chests? Maybe? Yes? No? Onks täällä pelkästään yksi arkku täällä vai voiko täällä olla useampi? Kun mä en oo tosiaan tämän kirjasto- tai strongholdin mekaniikkoihin en ole perehtynyt hirveästi ollenkaan, että mitä täällä niinku
yleensä on, mitä täällä voi olla. Sen verran tiedän, että tosiaan niin kuin on kirjastohuone. Ja täällä on, oh, täällä on toinen arkku. Mitäs täällä on? Jaha. Empty map. No olipa kyllä. Vähän oli pettymys. Mutta tota... Joo, nää nyt periaatteessa voisi kaikki kirjahyllyt hakkaa paskaksi. Mutta en mä nyt vielä. Mä ensin tutkin tämän mestan läpi kotaisin. Ja sitten alan niinkö riehumaan täällä. Tota, tutkittu. Mut tuonne, joo. Ehkä tuo on tarpeeksi merkintätapa. Joo, tää on tutkittu. Tutkittu. Tota, tää on sitten ainoa suunta, mihin voidaan mennä. Ja tää varmaan sitten, täällä oikeesti onkin jotain. Lopuksi mä soidut. Mulla on loppu soidut. God dang it. Tota, siinä oli hiiltä yhdessä kohti täällä, eikö ollut? Ja mulla ei oo puuta. Miten mä nyt en hirveen pitkälle tätäkään ajatellu. Tota, missäs se oli se hiili? Ei ollut täällä, se oli... Tuota, se oli täällä oli se hiili. Ah, hei. Mistä te tulitte? Joo, tossa oli hiiltä. Tota, tuo menee johonkaan luolaan, apparently. Joo. Kiva. Pitäis mun varmaan käy hakkaamassa pinnalta, vaan ihan täällä jatkuu. Okei. Vähän kiva bugine, onks tässä yksi hiili vaan? Ei, onneksi on enemmän. Mä käyn hakemassa, hakkaan nää tästä ja käyn hakemassa pinnalta sitten puuta, että mä voin tehdä soihtuja. Tota, mä en näe yhtään mitään, no. Mulla on 27, joo, eiköhän se riitä tällä kerralla. Tota, tuolla periaatteessa on vielä, tuolta, eikö, missä se oli? Tuosta jatkuu. Eli mä en tätä, ei tarvi blokata tuota vielä ihan niinku kokonaan, mutta mä käyn, mistä mä tulin? Täältä. Mä käyn hakemassa sitä puuta tuolta ylhäältä. Alright, nyt on tuota... Jaha? Onks täällä jotain otuksia jossakin? Täällä ylhäällä varmaan, kun täällä on pimiä. Okei, se on blokattu sinne, ei pääse muutenkaan. Jestas, mikä... Tuo kuuluu varmasti sitä villager-zombista, eiks niin? Joo, kyllä, olin oikeassa. Periaatteessa voisin parantaa sut. Mut mulla on kyllä name tagia. Tota... Tääpäs semmonen temppu, että tota... Mä lukitsen sut tota... Joo. Oppa siinä. Sä kun, no... Mä sormet ristin, että täältä löytyis täältä Strongholdista tota... Name tagi, niin mä voisin iskeä sen sulle, niin mä voisin sitten tota... Parantaa sen. Niin ymmärtääkseni... Kyläläiset tykkää siitä, en mä saan alennuksia, kaikkea kivaa ja silleen, mutta... Hei, soihtuja! Ding ding, nyt on muutama soihtu. Tota, kaikkea paskaa pitää mua heittää pois. Tota... Mitäs täällä on? Täällä on tota... Ei mitään. Heitetäänpä pois tota... Nuo... String, ei tarvi. Bone, ei. Arrow, ei. Diority, ei. Flint, ei. No joo, nyt on andesittikin voisi, että menemään. Nyt on sinänsä ihan reilusti tilaa inventorissa tyhjä. Täällä ei oo tosiaankaan yhtään mitään. Ei. Empty. Tota, entäs täällä? Tää menee alaspäin. Joo. Jaa, onks tää toinen kirjastohuone? How fortunate? Tota, jaa. Etsitääs... Jos täällä olisi arkku, jossain. Ah. Lock of the Sea 2, no jee. Vähän, otetaan nyt mukaan, mutta en mä sitä hirveästi hyödy mitään. Onko täällä, voiko täällä olla toista arkkua täällä? Niin ja tää on vielä tämmönen yksikerroksinen, tää on tämmönen tynkä. Joo, täällä ei vissiin oo mitään muuta. Little bit pettymys, mutta no. Ei voi mitään. Tota, tutkittu. Tuonte, no. Tääpä se tuohon, noin. Investigated. Oliks tää, mitäs täällä oli? No tuolla ainakin vilkkuu tuommonen minecart, jos on arkku. Mitäs tää? Jaa, tää on joku tämmönen, ai. Hei, mä voisin tästä hommata tuonne musiikkilevyyn, tota. Hei, skeleton. Ah! Huhuu! Yeah, boy! Joo, jaa, jee. Tota... Voit sä ampu ton creeperin? Ammu creeperin.
No voi herra jumala. Ei se on niin vaikeaa. Jesus, niitä olikin kaksi. Tää menee alaspäin. Mä oon hyvä eksymään ja mä todennäköisesti eksynkin, mutta ei se haittaa. Mennään nyt kun päät on kana ja katsotaan mihin päädytä. Ja hei! Joo, koitetaan nyt, ehkä se prioriteetti tässä on löytää se portaalihuone. Sanoisin, tääkö päättyy tähän näin. Yeah. No this was a dead end. Tuolla ei ollut mitään, ei tyhjä. No tää oli umpikuja. Koitetaan löytää se portaalihuone nyt niinku ensiteks. Joo, täällä ei oo mitään. Umpikuja. Mites tää? Mistäs päin mä tulin? En ainakaan tuolta. joo. Täällä ei oo. No tää on kyllä, mikä ihme. Tää on tämmönen vähän rikkinäinen mesta. Selvästi. Onks tää tämmönen vedenalainen paikka? Ei oo. Katoin sitten väärin, kun tossa kasvoi tuommoista heinää. Mä en tiedä mikäköhän tää on taas generoinnissa mennyt joku niinku. Joku mennyt vähän mönkään. Mutta spavlaakohan tänne niinku mestaan useampi kuin yksi semmonen portaalihuone? Jaa. Mikä homma? Siinä on vaan yksi nappi. Jaa, tää vaan niinku jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Joo. Joo, tuo no tää nyt on, tää tekee tämmösen hienon loopin. No toi tää ei vie minnekään. Tää ei vie minnekään, tää loppuu tähän, joo. Okei. Okay. Omenat, en mä muuta tarvi. Noin. Onkohan mä en oo varmaan käynyt täällä ollenkaan. Mä nyt menen ihan niinku summan mutikassa johonkin suuntaan ja toivon löytäväni jotakin. Eikö tää loppuu tähän näin? Joo. Okei, eli nyt pitäis löytää vielä niinku löytää takaisinkin. Mistäköhän päin mä oon tullut? Jesus, päästä ylös. Joo. Jostain täältä mä nyt tulin. Ei täällä ei oo. Joo, okei. Okay. Täällä ei oo mitään. Tää on ihan niinku empty. Joo. Mites tämä? Mikä olet? Okei. Okay. Portaaluhuone löyty. Tsekataas paljon täällä on näitä Ja se on ukkoja. Täällä on 1, 2, 3. Okei. Okay. Ei huono. Menkäs muualle. Tällä ei tee mitään. Tää voi paskoa. Noniin. Siellä on vissiin vierata pihalla, mutta joo, nice. Nyt sitten pitäisi löytää tältä tie vielä niinku pois. Ja mitäs mä kaivaisin suoraan tästä niinku reitin ylös? Mitäs täällä on? Aha. Tosi hieno allas juttu. joo, mä voisin itseasiassa tehdä semmosen tempun, että mä kaivan tästä suoraan ylöspäin ja katon mihin mä päädyn. Ja sieltä jätin reitin sit sinne takas alas ja I don't know. Mutta paras varmaan, mun best bet on varmaan, että mä kaivan tosiaan täältä itteni pihalle. Tehdäänpäs sillä tavalla, täällä on expaa vielä. Vano, mikä siinä? Miksi mä en syty tästä tätä portaalia saman tien? Dup, dup. Kuonen mä... Huu! Nice. Mä en tiedä, en halua astua vielä sisälle. Mä teen sen sitten vähän myöhemmin, ihan. I hear a creeper. Oh man. Tänne ei pääse nyt kukaan paskapää, joten mä teen semmosen tempo, että mä kaivan tästä tosiaan itteni. Kaivan itteni ylös. Tehdään se ihan tämmönen perinteinen yhden leveä reitti. Nähdään maan pinnalla. Valoa. En ole nähnyt päivän valoa vuosikymmeniä. Missä ollaan? Plenssillä edelleen, aha. Jaa, mä oon ihan tässä vieressä. Okei.
that's good, I guess. Tota, dumpataanpa taas näitä meidän turhaa paskaa pois. Nappeja, perunaa ja gunpowderia, andesiittia ja kaikkea useless kamaa, mitä me ei nyt tarvita. Yeah. No, joo. Tässäpä meillä on reitti suoraan sinne endportaaliin. Tehdäänpä silleen, että mä teen tästä vielä semmosen leveemmän reitin ja... Joo, jee. Mä teen... Joo, teen tästä vielä semmosen kahden leveen reitin. Mikä keissi täällä on? Ja tästä pääsee suoraan vissiin tonne. Mutta, jaa. Siinä on paljon ukkoja. Mäpä annan niiden juhlia siinä rauhassa. Noni. Semmonen. Tähän tää joku tämmönen tota eeppinen. No tää tarvii oikeastaan mitään. Tää on tohon tämmönen. Oh jees, siihen vaikka soihut joo. Se on hieno. Terve ja heipä hei. Tota. Se nyt mä voisin vielä sukeltaa tutkimaan vähän enemmän tätäkö. Mä en ihan tätä kokonaan oo päässyt vielä tutkimaan, mutta nyt mulla sinänsä on aika helppo reitti pois täältä, niin mulla sinänsä ei oo mitään hätää. Joten mä voisin jatkaa täällä vähän vielä tonkimista, mitä kaikkea täältä löytyy. Smite 4. No, joo. Saakeli! Ei saa koskea. Voi ei. Op! Perse. Siinä oli vähän. Ehkä tuli vaan hyvä, mä päästin sen tuskistaan tuonne. Jumissa siinä. Tota, täällä ylhäällä on varmaan arkku. Jeps. Jaha. No. Emme tarvi. Jaa, täällä on niinku... Mineshafti? What? Niinku... Hold up. Onks tää niinku... Nä... tota... Joo, tää on niinku Mineshaftin ja... Strongholdin joku... Ehemmetin yhdistelmä. Nyt on kyllä... En tiedä onko nää enää niinku nuo, tuo mikä tulee näkyy tuo kartti, niin onks tää enää niinku... Tää on varmaan niinku... Joo, tää on... Enchanted Golden Apple. That's nice. Tota... Niin. Nää tää on varmaan niinku alkaa olla Mineshaftin näitä tota, arkkuja, eikä Strongholdin. Jaha hei. Onpa kyllä jännittävä World Generation tosiaan. Joo, enköhän mä oon aikani tutkinut, eiköhän lähetä takas kotiin päin. Satun löytään tän tota vanhan reitin sattumalta, niin mikä siinä tästä päästään pinnalle. Pinnalle päästään kätevästi, kun en hirveästi pistänyt merkille, että missä päin mä tuolla seikkailin, niin tällä päästään näin. Aps. Jeps, jeps, tota... Joo, kivasti on nyt kamaa mukana, voitais lähteä kotosalle, vähän huonolta näyttää taas tää mun Diamond Chestplate Mending, ja siihen vois kyllä nyt iskeä, että se alkois vähän siitä paranemaan, mutta... Ei siinä, lähdetään kotia päin, ja koti on tuota... Jossain tuolla. Verrataanpa näitä koordinaatteja. Jos mä lähden niinkö tänne suuntaan, niin tuo kasvaa ja tuo pienenee. Jeps, eli tänne päin. Let's go. No niin, sepä löytyi harvinaisen kivuttomasti. Ihan successful reissu oli vähän sinänsä ehkä lyhyempi, mitä mä odotin. Kun mä olin niinkö siinä mielentilassa, että nyt niinku oikeesti tota, me jo matkataan semmonen 20 000 blokkia raid. Voi niin, se luulee, että mun koti on kylä. Voi perse. Joo, sittenpä me vähän raidaillaan. Tota, joo. Mutta kiitti kaiken, kun katsoitte. Raidataan sitten seuraavassa jaksossa. Se on sitten näkemisiin.